Eräs viisas ammattikoulukaveri sanoi kerran, että merssu kun merssu, niin merssu aina merssu. Ootko samaa mieltä? No sitähän me lähdettiin tässä nyt selvittämään pistämällä tämä meidän käytetty käyttötestimersu, joka on kerännyt paljon ihastusta tuolla moottorin sivuilla sekä printtinä että verkossa. Ja haettiin sille vastapariksi tämä viime vuonna ilmestynyt uusi E-sarja, jonka pitäisi ainakin henkisesti olla niin sanottu seuraajamalli, mutta on näissä ehkä jonkun verran kyllä eroakin. Lähdetään vilkasseen. Ja sitten kokeillaan vähän jalkatiloja. Kuskin penkki on nyt säädetty mulle 186 senttiselle sopivaksi. Polvitila on tässä uudemmas tosi hyvin. Varpaat mahtuu alle, mutta ei niitä paljon siellä liikutella. Mutta muuten kyllä tuntuu olevan ihan hyvät tilat ja pään tilaakin on oikein riittävästi. Ja sitten kokeillaan tätä vanhempaa. Samalla tavalla mulle säädetty kuskin penkki. Penkki tulee vähän lähemmäksi, mutta täällä on lovet polville. Että periaatteessa polvitila on melkein yhtä hyvin. Mutta sitten tää penkin alareuna täällä on aika kova, se ottaa tänne nilkkoihin. Ja pää ei mahu sitten niin kuin millään tänne. Että sitten pitää istua vähän tälleen röhnöttämällä. Että puus on kasvanut ulkomitoilta ja onneksi myös sisämitoilta. Ajaessahan tämä uusi E-sarja on tietysti omalla tavallaan tosi lepposa, eli periaatteessa pehmeä alusta ja tämmönen tosi kevyt ohjaus ja näin, mutta on se tuntuma myös toisaalta tosi paljon erilainen kuin siinä uudessa, tai siis vanhassa autossa. Mutta toisaalta tämä sähkövoimalinjahan tekee tästä, että nämä kaikki liikkeelle lähdöt ja risteyksistä poistumiset on todella vaivattomia, ja onhan tää niinku tämmöisessä kaupunkiajossa miellyttävän hiljainen, mutta niin kuin kokeiltiin, niin tietyillä tienpidoilla yllättävän paljon rengasmelua. Ja sitten tässä on kyllä tosi paljon sekä hyvää että huonoa, mitä tuossa vanhemmassa Mercedesessä ei ole. Eli tässä on 72 miljoonaa turvavarustetta, jotka haluaa koko ajan osallistua ajotapahtumaan piippailemalla erilaisista asioista, mutta toisaalta ne vähän katsoo myös perään eri tilanteissa, ja esimerkiksi pysäköidessä pitkän auton kanssa tai pitkähköön auton kanssa, niin onhan peruutuskamera ja parkkitutkat ihan ylivertaiset. Ja yksi mikä ajomelussa, tässähän tietty korostuu ehkä rengasmelu senkin takia jotenkin sähköllä, että tästä ei kuulu tuo OM602 tai karjuminen kierrosalueella kuin kierrosalueella korviin, niin se korostuu tuo rengasmelu aika paljon silloin, kun ei ole moottoriääni. Se on ihan totta. Nyt tässä on taas tämmönen uuden ajan toiminta, eli auto tietää, että nopeusrajoitus putoaa, niin se lähtee itse regeneroimaan. Tekee niinku energian talteenotolla tuon jarrutuksen, se tekee yllättävän voimakkaana sen. Samalla tavalla se katsoo tässä automaattiasennossa edellä ajavaa liikennettä ja yrittää niinku himmailla sen mukaan, että miten niinku edellä ajavat menee, ja sitten yrittää aina sopivasti liukua siihen taakse, että saisi mahdollisimman paljon jarrutusenergiaa kerättyä talteen tuonne hybridiakkuun. No näytäpä nyt kun paikalta päästä lähtemään, että liikkuuko sitä mihinkään verrattuna meidän isolohko dieseliin. Ja satku. Joo. Parhaiten tän ehkä mun mielestä kiteyttää sillä tavalla, että tässä on todella paljon hyviä juttuja, joita on näkynyt erityisesti viime vuosien Mercedesissä. Eli paljon älyä, paljon toimintoja, niin kuin pieniä juttuja, jotka yrittää tavallaan auttaa kuljettajaa sekä niin kuin arkielämässä että niin kuin siinä ajosuoritteessa ja erityisesti turvallisuudessa. Mutta samaan aikaan tuntuu, että niin kuin ergonomiassa se pääpaino on siirtynyt siihen, että ollaan enemmän luksustuote kuin meidän vanhassa Mercedesissä, missä taas oli semmoinen niin kuin työkalun ergonomia, että niin kuin esimerkiksi mittaristonäkymät on mielestäni hyvä esimerkki, kun vanhassa autossa ne on äärimmäisen selkeät, ehkä jopa räikeät suorastaan, ja tässä taas on niin kuin todella silotellut näkymät, ja sitten näitä niin kuin merkkivaloja ja muita on sijoiteltu ihan pitkin poikin mittaristoa, ja
tämän tyyppisissä yksityiskohdissa niin tuntuu, että on haluttu muuttaa sitä imagoa siitä, että tehtäisiin niin kuin laadukkaita tuotteita siihen, että tehdään nimenomaan enemmän ehkä luksustuotteita. Luksustuotteita puheen ollen yksi, mikä ei ole mun mielestä käytännöllistä eikä luksusta, on tää pianolla katut muovit täällä. Niin. Nyt kun koski sormella siihen, niin kukaan ei saa enää ikinä sitä puhtaaksi. Terkkuja vaan tämänkin auton tulevalle ostajalle. Hey Mercedes. Yes. What's the weather in Kyyjärvi? Currently it is rainy in Kajärvi with a temperature of 19 degrees Celsius. Today it will be rainy in Kajärvi with temperatures between 12 and 20 degrees Celsius. Olette aivan oikeassa, Mercedes. No niin, ei muuta kuin Scorpions sit soimaan. Tää on aika hiljainen. Joo. Pienimmässä vauhdissa. Joo, tässä taajamapyörittelyssä, niin mikä hätää tässä, että... Ja kuitenkin aika tämmönen aikakauden Mersun juttuja, eli tommonen pehmeä, mutta kontrolloitu alusta. Voisin väittää, että melkein jopa kontrolloidumpi kuin tossa uudessa. Se tuntuu, että se jää helposti vähän keinahtelemaan. Ja sitten ohjaus on tämmönen aika lepposa, että ei ihan hirveän poukkoileva, ja sittenhän tässä on selkeästi enemmän kääntövaraa myös kuin tuossa uudessa autossa, että se tavallaan niin kuin yllätti tuommoisessa U-käännös pyörittelyssä, että miten paljon sitä saakaan veivata. Ja sitten ensimmäisiä asioita, että kyllä ne on vähän tämmöistä muodottomat hetekat nämä vanhan Mersun penkit. Joo, se on ehkä asia, missä on menty kyllä selkeästi eteenpäin, että totta kai vuodet ja kilometrit tekee tehtävänsä, mutta tähän nyt vissiin oli päivitelty tää penkki tähän meidän autoon. Mutta kyllä niin kuin ehkä se aikakauden design on ylipäätään ollut vähän tämmönen. Mutta toisaalta arvostan myös tätä, että niin kuin kaikki käyttökytkimet on tossa hyvin selkeästi, loput on täällä kuljettajan polven luona ja näin, ja niin kuin mitään ei tarvitse oikeastaan hakea katseellakaan, että tietää kyllä ekan kerran jälkeen, että missä niin kuin mikäkin juttu on. Yhtä. Suorituskykyhän tässä ei ole päätä huimaava, eikä taloudellisuus lukematkaan verrattuna noihin nykyisiin autoihin, mutta... No ei, paljon tää vie satasella? Meidän keskikulutus on varmaan 6,5–7 välillä. Joo, no uusi menee alle 5, että vaikka olisi akku tyhjä, jos ajaa maantietä. Jep. Ilmastointi tekisi terää, vaikka ei ole varmaan kuin 20 lämmintä, mutta aurinko porottaa sisälle. Joo, ja sitten tässä tavallaan korostuu myös tämän vanhan auton hyvä puoli, eli on niin hälyttömän kokoiset ikkunat. Niin samalla se päästää sekä sitä niin kuin auringonvaloa tietysti paljon sisään lämmittämään tätä autoa, mutta toisaalta onhan tässä niin kuin ihan tolkuttoman hyvä näkyvyys, paitsi sivupeilit, joissa näkyy kyllä se, että niin kuin kaarevan lasin tekeminen on niin kuin ollut semmoinen uusi ihme ja hämmästys tässä vuosikymmenten aikana. Eli että voidaan laittaa semmoinen laajakulmainen taustapeili tai sivupeili, niin se tekee tosi paljon, että nämä tämmöiset puuterirasiamalliset suorat peilit ei ole mitenkään favorite. Niin oikeastaan aika hyödyttömät peilit tässä. No oikeastaan joo. Terveisiä Bruno Sakkolle, jos katsoo moottorivideoita. Hienosti piirretty auto, huonot peilit. Otetaanhan sitten taas suorituskykytestiä samassa paikassa. No niin. Paljonko tätä kannattaa kierrättää? Täysiä. Oikeasti aika pitkälti on vapaari. Huono vaihto, mutta ei se mitään. 90. Ja sieltä satasee.
Joo, tonne jäi vähän leijumaan tuollaista mustaa rosvaa. Ei oo uuden kanssa tällaisia. Joo, mutta kato, ei tuu viholliset perässä. Kun... Tässä on vähän tämmönen taistelulentäjä fiilis, että jos jää taakse vähän savua ja keulalla on tähtäin, niin... Tähtäin, myös näkyy paljon paremmin kuin uudessa Mersussa. Se on jännä. Me on sattu hyvä tuuri, että molemmissa autoissa on tää Mersun tähti, mutta näkyvyyden ero korostuu just siinä, että uudessa autossa ei näy kuin toi pystysakara ja tässä taas näkyy nimenomaan koko tähti. Näkee vähän jalkaakin tähdestä. Joo, kyllä. Toivottavasti olette viihtyneet meidän kanssa tällä vertailumatkalla, jossa selviteltiin tosiaan, että onko Mersu aina Mersu vai onko nykyaika muuttanut vähän sitä, mitä Mersu oikeastaan on. Tarkemmat mittaustulokset ja muut analyysit voit lukea Moottorilehdestä tai Moottori Plus-artikkelista moottori.fi-sivustolla, mutta eiköhän tästä videostakin tullut jo aika hyvä käsitys siitä, että miten tässä kävi.